Ravintola on joka arkipäivä auki 9–3. Ja me tehdään ihan kaikenlaista. Ihmiset tulee aamulla ja tulee tekemään aamupuuroa, lukee lehteä, kahvia. Meillä tehdään lämmin ruoka joka päivä, että aika paljon meidän tekeminen keskittyy siihen ruoan ympärille, koska me kuitenkin tehdään se itse. On tää fiksumpaa kuluttaa aikaa täällä kuin jossain kaupungilla hölmöilemässä. Että täällä on kuitenkin mahdollisuus päästä liikkumaan, on urheiluvuoroja, käydään keilailemassa, käydään siellä sun täällä ja tähän porukassa niin kuin hyviä juttuja. Täällä voi olla oma itsensä ja ei tarvitse niinku miettiä turhia ja täällä saa olla joko niinku osana porukkaa ja touhuta tai sitten saa olla ihan rauhassa. Olen saanut hyviä kokemuksia kaikkea. On justiin niin kuin mainitsin ryhmiä elämään, mutta sitten on kaikkea hyvää keskusteluryhmiä. Kaikennäköisiä muitakin ryhmiä, liikuntaryhmiä sun muita on erittäin kiva ollut. Sitten myös ollut noita reissuja ihan ulkomaalle asti. Asema 72 järjestänyt, mihin ei omavaraisesti eikä tällä voinnilla ja jaksamisella olisi ikinä päästy muuten. Meillä on alalla bändikamoja myös täällä Asema 78 ja sitten siellä Piippukadulla. Joka päivä voi soittaa, jos haluaa. Täällä on ystäviä totta kai ja sitten mukavaa oloa ja kaikissa on mukavat työntekijät ja mukavaa porukkaa käy täällä. Ja sitten tosiaan on niitä ryhmiä näistä tämmöisiä, niissä on hyvä osallistua. Täällä saa järkevää tekemistä päivään ja täällä saa hyvän halvan ruoan ja tapaa vertaisia. Rento, hyvä paikka, missä on kivaa yhteisötekemistä ja hyvä ilmapiiri. Pääsee harjoittelemaan kokkaamista ja kaiken näköistä yhteistä toimintaa. Sehän on oikeasti hienoa, että on olemassa ihmisille paikka, missä he voivat olla ja heidät tunnetaan niin kuin hyväksytyksi, oli he missä kunnossa sitten tahansa. Mun mielestä se on hienoa, koska toinen vaihtoehto on se, että he pyörii jossain kaupungilla tekemässä jotain pahoja. Me toivotaan toki, että meidän asiakaskunta laajenee niistä korvaushoitolaitoksista eteenpäin. Eli että me saataisiin näitä muita ihmisiä tänne toimintaan mukaan. Ja että me saataisiin niin kuin sekä sitä korvaushoitoon liittyvää niin kuin stigmaa tuolla yhteiskunnassa sekä näiden ehkä mahdollisesti näiden eri asiakasryhmien välistä stigmaa niin kuin poistettua sillä, että me avataan ovia muillekin kuin pelkästään korvaushoitolaisille. Kyllä meillä on siis tosi hyviä onnistumistarinoita. Meillä on ihmiset lopettaneet hoidon kokonaan, lähteneet kouluun opiskelemaan töihin tai sitten jatkavat oman korvaushoitonsa kanssa näissä samoissa jutuissa. Täällä ei puhuta päihteistä. Ja jos puhutaan, niin puhutaan negatiiviseen sävyyn. Matala kynnys tulla tänne. Monipuolisuus pystyä vaikuttaa asioihin, että kaikilla on sananvaltaa ja se otetaan huomioon.